Suomalaisien ja karjalaisien taiteilijoiden yhteistyö jatkuu Petroskoissa Barents Movement-projektin yhteydessä. Sulauttumini miljööseen tuli epätavallisen taitehellisen workshopin teemaksi, kun pani pietti viimeinetelin loppuna kaupunkin keskustassa. Karjalan taiteilija residenssissä Vihatmediakeskuksessa toimivat lappilaiset toimijat Anna-Katariina Rus ja Henriikka Hietaniemi. He pitivät ollakseen kokonainen on oltava osa työpajan, joka käsitteli henkilön osallisuutta ja paikallisuutta. Tarkoituksena oli näyttää ihmisille, jotka eivät ole taiteilijoita, mutta haluavat perehtyä kuvataiteeseen, kuvallisen ajattelun perusteita. Workshopin osallistujat saivat avuksi kuvan rakentamiseksi työvälineitä muovihaarukoita. Ollaan tehty muun muassa semmoisia niin kuin havaintoja siitä, että kaikki mitä on kuvassa, niin niillä on merkitys. Eli tästä ollaan annettu tehtäväksi esimerkiksi niin kuin asettautua jonkun alle. Niin sitten kun kuvassa on henkilö jonkun alla, niin se on hyvin voimakas tavallaan, kun siitä rajataan kaikki muu pois, niin sillä voi kertoa. Pelkästään silläkin asialla, että on jonkun alla, niin se voi symboloida niin kuin paljon asioita. Osallistujat eivät oikeastaan tarkkaan tienneet, minkälaisen työpajan he tulivat, mutta he heittäytyivät työskentelyn innostuneesti. Olen ammatiltani muusikko, mutta minua kiinnostavat kovasti kaikenlaiset epätavalliset tapahtumat. Se mitä tehtiin oli luova ja mielenkiintoista työskentelyä. Eri-ikäiset ja eri ammatteja edustavat ihmiset laskevat leikkiä kuin lapset. Lapset ovat vapaita ennakkoluuloista, se on ihana. Workshopin vetäjät havaitsivat vuorostan, että kulttuurista huolimatta sellaisissa tehtävissä pintaan nousi tavallaan samanlaisia asioita, koska ihmisenä olemisen asiat ovat samantyyppisiä kaikkialla. Muuten oleskelu toisessa kaupungissa antaa innostusta työhön. Onhan se ihan valtavan hienoa saada tämmöinen mahdollisuus päästä kuukaudeksi tänne ihan toiseen kaupunkiin tutustumaan uusiin ihmisiin ja uusiin paikkoihin ja myös taiteilijoihin ja tutkijoihin, että se on aivan valtava antikylä, varsinkin kun on opiskelijana, niin tämä on tosi hieno mahdollisuus päästä mukaan tällaiseen. Työskentelyn aikana jokaisesta osallistujasta otettiin kuva. Kuvat tulevat esille näyttelyssä, joka avataan ensi lauantaina 15. lokakuuta Studio 16 baarissa. Henriikka ja Anna työstävät siihen myös installaation, jota varten he pyysivät työpajan osallistujaa laatimaan kirjallisia tuotantoja. Avajaiset pidetään ilta 8. Evgenia Hovonova, Roman Savic, Aleksei Kostenko, Viestit Karjalan Petroskoista.